Joo, kaikki varmaan tuntee meikä nimi Late. Tänään kisataan tossa. Siellä on ylhäällä yksi reilisetti. Sitten siinä on 3 hyndää. Ja sit yksi reili vielä siellä alhaalla. Ne puhteet ranee niissä, ei mitään reverttejä. Grabit kiinni ja sauvat kädessä ja hyvä ajo. Miten meni kisat? Ihan hyvin. Mikä rani oli sun paras? Eka. Eka oli paras. Milloin seuraavat kisat? En mä tiedä. Olisiko pari viikkoa? Joo. Miten meni kisat tänään? Hyvin. Mikä oli sun paras rani? Varmaan ykkösrani. Oliko hyvä meininki? Oli. Milloin seuraavat kisat? Mä tiedän. Joskus. Ehkä pari viikkoa. Joo. Hyvin. Milloin seuraavat kisat? Talmas. 3 viikkoa. Joo. Mikä oli sun paras rani tänään? Kakkosruni. Mahtavaa. Hei, kiitos. Joo, kiitos. Hyvin meni kisat. Mikä oli sun paras rani tänään? No kyllä mä oikeastaan parhaana ranina näen tuon tuomareiden värväämiseen ja sitten tuomarit toi mukanaan kuuluttaja Martin, joka oli erinomainen. Oli muuten erittäin hyvä Erinomainen. Milloin sun seuraavat kisat? 3 viikon päästä jatketaan Talmassa. Aivan mahtavaa. Hei, kiitos paljon. Kiitos.